No niin, kakkoskäyttäjällä taas ollaan ja jäätiin siihen vaiheeseen, että saavutettiin toi ysidivarin pisteraja ja seuraavasta kahden pisteen voitosta otettaisiin mestaruus ja saatais myös se mestaruuspaketti. Tänne on nyt tullut muutamia muutoksia vielä, kun muistaisin, että mitä pelaajia tänne on laitettu uusia. Tää oli se lahjoituskortti ja tämän taisin ostaa. Ja sitten tämän Puljujärven siirsin tänne, kun te niin halusitte. Ja sitten Mike Hoffmanin myös ostin. Ja eipä siinä taida olla muita. Ai niin, tää Philip Larsen. Tämä hankin vaan ton synergian takia tonne, koska ei oikein löytynyt tuolla kolikkomäärällä mitään muutakaan järkevää, niin saatiin pidettyä se vielä päällä. Niin ja sitten totta kai maalivahtiosastolle tuli tää Rinne, joka oli myös se lahjoituskortti. Mutta ei mitään, lähdetään peliin ja nähdään ihan hetken päästä. Jees, vastustaja löytyi vihdoin ja viimein. Vähän aikaa sai kyllä hakee, että se vastustaja löytyi, ja sillä on Schneideri. Mites tuolla meidän rinteellä oli kaksi häviöä, vaikka meillä on sillä yhtään peliä vielä pelattu? Aika mielenkiintoista. Silläkin oli Kuznetsovi. Oho. Sehän pääsi yllättämään aika hienosti. Joo. Tää nyt ei kovin hyvää lupaa tää. Tällä on Panarinia ja mitä kaikkea tuolla oli, ja se pääsi heti vielä 1-0 johtoonkin. Joten saattaa tulla aika vaikea peli. Ja sillä on Panarini siellä. Ai, ei helvetti, nyt tästä ei tuu mitään tästä meidän pelistä. Kuznetsov, Panarin ja Ekblad kikkailee meidät ihan suoho. Oi voi. Siinä olisi paikka. Mut ei mene. Ei mene. Nyt ollaan pojat pulassa. Siitä snaipataan. Mut ei. Ei sinne päinkään lähtenyt se veto. Ja kokeilepa Meyer siitä. Ei mene. Schneider vaan ottaa kaiken. Aika surkee alku. Jep. Pikkusen saatiin enemmän pyörittyä tuolla kaverialueella, mutta ei auta. Peli on 2-0. Näköjään tulee jo kymppidivarissa kovia ukkoja vastaan. Toiseen erään. Ja jos nyt tästä tässä erässä yritettäis pikkusen paremmin pelata, en ehkä ihan ollut tossa ensimmäisessä erässä kyllä mukana. Ensimmäinen peli tosin tähän aamuun, että se on yleensä aika kankea mulla toi ensimmäinen peli, mutta toivotaan, että saatais nyt tästä jollain ilveellä se voitto raavittua, mutta ei kyllä. Jos nämä vedot on tämmösiä ja meidän yritykset on näin saakeli huonoja, niin kyllä vaikeeta tulee olemaan. Siinä
Kestillä on kesselit ja kaikki, ja se on 3-0. Kyllä, se saa koko aika syötettyä suoraan tonne. Suoraan tuohon maaliin eteen, ja nyt on pakko ottaa jo aika lisää. Eihän tästä nyt jumalauta tule yhtään mitään. Ei sitten niinku... Oi herranjumala. Ja Panarinilla totta kai. Noniin, Pötker siitä. Eikä mene siitäkään. Jos me ei tommosista paikoista pystytä laittaa kiekkoa maaliin, niin miten me sitten tästä voitto otetaan? Ja Laineelta riistetään kiekko siitä. Oi saatana. Myers. Ei, ja se on taas siellä maalin kulmalla. Siis, ei vittu. Hoho. Ei auta. Hyvin ollaan saatu sen alueella pyörittyä, mutta kun se pyöriminen ei auta, pitäisi niitä maaleja saada. Me ollaan 4 maalia nyt perässä. Ja kyllä nyt joutuu oikeasti vaihtamaan jo maalivahtiakin. No niin, 3. erä. Ollaan käytetty aika lisää. Ollaan vaihdettu maalivahtia. Ja jos ei nyt ala homma toimimaan, niin sitten ollaan aikaamoisessa nesteessä. Pidään nyt Talbotti. Kun saatais nyt se yksi maali, mut ei. Snyder on liian hyvä. Se ottaa kaiken kiinni. Ei mene. Vedä laide siitä. Ei, sekin menee ihan seinille. On tää hienoa kyllä. 3-0. Eiku 4-0, mitä? Ja ei mene siitäkään. Se on 5-0. Nyt tulee selkään kyllä aika pahasti. Saataisko siitä nyt se avausmaali? Paskan marjat. Ei oo totta, että me hävitään oikeesti nollilla. Kyllä se vaan nyt on... Se on uskottava. Joo. Se on nyt uskottavaa vaan. Joo. Enpä muista, koska olisin viimeksi ollut oikeasti näin kusessa missään ottelussa. Nollilla hävitti. Joo, tästä pelistä ei jäänyt paljon jälkipolville kerrottavaa. Oltiin niin kusessa, kun vaan kusessa voi olla. 4-0. Nyt vois huvikseen käydä kattoo tän jätkän jengi. Joo, no onhan se nyt pikkasen kovempi kuin toi meidän tiimi. Panarini, Kuznetsovi, Kutserovi, Kesseli, McKinnon, Kreideri, Marchand, Malhotran 92, Zuccarello, Forsberg, Kessleri, Nykvisti, Ekblad, Sattenkirk, Seabrook, Orlovi, Smitti ja John Carlson. Ja sitten maalivahteena Snyder ja Roberto Luongo. Joo. Ei mitään. Mennään hakemaan joku uusi pelaaja joukkueeseen.
No niin, no laitetaan Filip Larsenille vartalovammakortti, se loukkaantui 4 ottelun ajaksi ja mä joudun käydä marketista sen ostamassa, koska mulla ei ollut yhtään vartalovammakorttia. Ja tosissaan Kessleri hankittiin nyt ykköskentän sentteriksi ja toivotaan, että pikkusen paremmin menisi tuo seuraava peli, oli aika muista myllyä. Tosin olihan sillä se joukkuekin niin paljon parempi, mutta kyllä me huonosti pelattiinkin. Ei mitään, lähdetään pelaamaan se toinen peli ja toivotaan, että 2 pistettä tulisi, niin saatais se mestaruuspaketti ja nähtäis sitten, että mitä sieltä tulee. Nähdään matsissa. It's a wonderful night for hockey. Face-off number one. Ja siitä hävitään, heti hävittiin aloitus. Voi voi. The Finns with possession up the wing. Nicely into the zone. And possession snapped. No kylläpä lähti Pötkäriltäkin helposti se kiekko nyt. Myers is moving ahead trying to get to center ice. He can't find the target. Siinä olisi Myersin paikka rystylle. Ei. Siitä. Sieltä viivaveto. Ei mene. Ei vaan uppoo. Sitä Kuznetsovi. Eikä pääse purjehtimaan. Sitä Marlowe. Kokeilee, mutta ei mene. Sinne maali eteen. Ei tuu syöttöperille. Siitä Kessler. Ja nyt kiekkomaali. Ei mene vieläkään. On tää kyllä melkosta. No niin, se otti jäähy, hyvä. Ja siitä Pötker nyt. Se on toinen jäähy, 5-3. Ja nyt jos koskaan, niin meidän on pakko tehdä se maali. 5-3, 2 minuuttia. Ja vedäppä siitä. Yli ja ohi. Siitä, kyllä. Tosta ei perkele enää laiteta ohi. Hoho. Okpouso 1-0. Mutta vielä ei todellakaan ruveta mitään voiton tansseja tanssimaan, koska... No, näitte äsken kuinka se peli meni. No niin, ollaan sen tää 1-0 johossa. Lähetään kakkoserä. Vedäppä sieltä Ellis. Ja suoraan jalkoihin. Sieltä nyt. Työnnä se sinne. Ei. Potkasko se sen nyt se helmi siitä sitten? No eihän tosta kuvakulmasta näe yhtään mitään. Oliko se potku? No joo. Voi voi. No niin, Puljujärvi. Ei saanut veivattua Puljukaan kiekkoa maali. No niin, helmi. Ei se ollutkaan helmi, kun se on Hoffmani. Siitä. Ei se laita. Joo, 1-0 edelleen peli. Lähdetään viimeiseen erään. Mulla on todella paha tunne tästä pelistä, että tää kaveri saa kohta sen jonkun pomppukiekon, koska
pomppumaalin, kun me ei olla itse laitettu omista paikoista, niin se olisi ihan perussettiä se. Nyt kun saisikin sen toisen maalin tähän, että tää kaveri nyt ei pääsisi tasoihin. No niin, ja sit otetaan kakkoskentällinen jäälle. Koitetaan nyt saada näillä äijillä veivattua se maali. Ja oisko siinä? Ei ole. Ei varmasti. Eikä pompikkaa maalia. Jäähy tuli meille. Eikä alivoimaa vielä tässä nyt sitten pari minuuttia, niin... Joo, oh! No niin, ja yritetään hoitaa tää alivoima sitten kunnialla. No niin, poljes nyt kammaleeri, kun sä oot siinä. Siitä eikä mene. Tää on toivotonta. Ja kauhea tykki lähtee sieltä. Noniin, Lindholmi. Vedän nyt. Ei mene. Noniin, Patrick Laine. Iske Laine siitä. Rankkari. Ja nyt päästään kokeilemaan rankkaria Patrick Laineella, ja toivon mukaan tästä saatais veivattua se maali, niin ei menisi ihan niin tiukoille tääkin peli. No niin, Laine. Veivaappas nyt meille se maali. Ei luoja, mikä yritys. Ja voisinpa vaikka veikata, että tää jätkä tekee nytten tällä ylivoimalla yhteen yhteen, sit tää menee rankkareille tai jatkoajalle ja tää hävitään tää peli vielä. 2-1. Vedä siitä kammaleeria, ei mene. Kyllä se on nyt vaikeeta. Mutta onneksi Pekka sentään on pelannut nyt ihan hyvän pelin. Se ei onneksi saanut sillä ylivoimallansa sitä maalia tehtyä. Nyt olisi Marlöön paikka. Siellä on. Kyllä. Tätä peliä me ei oikeasti enää voida hävitä. Tai siis tietenkin voidaan, mutta... Niin. Siellä olisi uudestaan Marlö. Hoffman, syötä Marlöölle sinne ja kyllä. Alkaahan ne kiekot mennä sinne maaliin. Hoffman ja Filip Larsen syöttäjinä. Et tee enää sitä maalia, pelataan rinteelle nyt se nollapeli, perkele. Olet ansainnut Robyn kausimestari, kausiveteraani. Mitä kaikkea täältä nyt tulee sitten? 1770 kolikkoa. No joo, tää peli meni paljon paremmin kuin se ensimmäinen. Joo, siinä on ykköstähdet tai kolme tähteä. Marlö, Okposo ja Rinne. Jees, mennään avaa se paketti. No niin, täällä ollaan. Seuraavaksi kun näitä pelejä kuvailen, niin pelataankin sitten siellä 9 divarissa. Ja en kyllä tiedä oikein, mitä odottaa sitten 9 divarin jätkiltä, koska
kymppidivarissakin tuli 4-0 turpaa, mikä on mun mielestä aika nöyryyttävä juttu, mutta ei voi mitään. Katsotaan, mitä saadaan online-kausimestarien paketista. Toivon mukaan sieltä tulisi joku hyvä kortti. No, sieltä tuli hopeakeräilykortti. Joku pelaaja olisi ihan kiva. Hopeinen, ei kun bronssinen pelipaita. Andrei Markkovin viikonjoukkuekortti. Noni. Hyvä. Pakkiosastolle laitetaan sitten se. Eli tässä nyt näyttää menevän näitten, tai en tiedä, mutta tuntuisi ainakin niin kuin divareitten mukaan jotenkin nämä palkinnot, koska tuli bronssinen pelipaita ja sitten tuommoinen hopia keräilykortti. Ja käydään muuten nopeasti tämän jakson loppuun lyömässä se hopeakortti sinne pikamyyntisetteihin, niin siitäkin joku tonni varmaan saadaan, koska eihän me tehdä yhtään mitään sillä hopeisella. Hetkonen, täällä pikamyyntisetit. 3 000 voidaan maksimissaan saada tuosta hopeakeräilykortista, no on sekin tyhjää parempi. Heitetään se sinne. Ja avataan se ja katsotaan, että kuinka monta kolikkoa saadaan. Saadaan siitä sitten 1500 coinsia. Kyllä. No, kaikki kolikot on aina tarpeen. Käydään vielä se mikäs se oli? Markkovi laittamassa sinne joukkueeseen. Pakkiosastollehan se Markkovi nyt sitten laitetaan, jos sopimuksia on loppunut roppakaupalla. Musta tuntuu, että me laitetaan se tohon Fowlerin tilalle. Kyllä. Noin, sinne meni Markkovi. Mut jees, mä jään laittelemaan noita sopimuksia ja nähdään taas. Morjens.